Tekdoma Oy on höyläystuotteiden ammattilainen Auran kunnassa Varsinais-Suomessa. Perheyrityksemme hallitsee paneeli- ja listatuotannon sekä jalostaa ammattimaisesti myös jalopuut. Olemme keskittyneet tilaustöinä valmistettaviin sarjoihin. Oma terätuotanto sekä moderni konekanta takaa asiakkaillemme nopeat ja laadukkaat toimitukset ympäri Suomen profiilista ja puulajista riippumatta. Valmistamme mittatilauksesta haluamasi höylätuotteet lattiasta kattoon, sisälle tai ulos. Tietokoneohjattu höyläkoneemme mahdollistaa useamman profiilin valmistamisen saman päivän aikana laadukkaasti ja kustannustehokkaasti. Samalla tietokantaan tallentuvaa profiilia voidaan jatkossa valmistaa myöhempiä tarpeita varten. Toimimme yhteistyössä luotettavien raaka-ainetoimittajien kanssa, mikä takaa parhaat materiaalit höylätuotteillemme. 25 vuoden kokemus sekä joustava toimintatapa luo Tekdomalle tehokkaat puitteet. Lähetä kuva tai mallikappale haluamastasi tuotteesta, niin teemme sinulle kilpailukykyisen tarjouksen. Lisätietoa kerromme mielellämme höyläämöllämme tai käy kotisivuillamme www.tekdoma.fi.